Siis tää on niin perse kohta. No. Nyt! Jorma, älä petä! Äkkiä vielä 1 voltti! Oi! Ei! Helvetti, se oli lähellä. Vitun Jorma! Mitä? Mitä vittua? En mä tiedä. Se ryömii. Se yskis vieläkin, vaikka se oli tässä. Niin. Ei jumala, tästä ei tuu mitään. Nyt! Nyt! Kato! Yes! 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 Se tuurilla mennään. Yes! Mitä se mukava? Mitä? Jorman mopossa on selvästi joku vika. Niin on. Joo, se oli hieno. Tätä minnes me nyt mennään? Hienosti sieltä Jorma, vittu mikä hyppy. Aivan klassinen. Oi ei saatana! Vittu se meni... Vittu se lens kauaa. Vittu se lensi korkeen. Niin lens. Kato, kyllä Jorma on kehittynyt tästä. Joo. Oho, ei ookaan. Näin, mitäköhän Jorma annettiin, että se pääsi vähän paljon. Oho. Mitä? Ui! Tää on pelottavampaa kuin mä luulin. Ui, mä en nähnyt sitä. Näinkö sä sitä? Näin. En mä nähnyt. Ui, mitä? Mitä? Mitä vittua? Mitä? Kato sitä. Kato. Vittu kauhean hän raiskoo. Kato. Kato sitä äijää. Kauhean satana kituin. Oi. Ei jumalauta. Mitä tän pelin suunnittelija on miettinyt? Sieltä tultiin hienosti taas. Mennään nyt keulaa. Jaa, no jatketaan tästä. No, mitä? Joo, mitä? Ei ois hienompi maailmantelu ollut. Ei vois olla siis. No mennään näin sitten. Ei! Joo. Eli siinä. Joo. Mä vielä tein sen syötä, että se menee. Oi! Ehti voltin. Ei sinne! Ei sinne! Ei! Oi vittu. Sieltä Jorma tulee. Hänen Jorma, joo. Oho, oi, kuuma. Oi, ei. Mitä? Me menemme betonin sisällä. Katso. Betonin sisällä ajetaan. Päästäänkö me eteenpäin? Ei. Ui Seppo, eikö siis Jormaa? Anteeksi, en hauku sinua enää. Joo, näinkö sä? Vittu se oli ihana. Tää ei on tullut monta kertaa tän radan aikana. Tää alku on kaikkeis paskia. Näetkö mitä paskaa tossa näytössä? Ja maaliin, etuperivoltilla, joo, oho. Kato, se otti kiinni vielä. Tää muuten, oho. Jorma, minne sä meet? Oi, minkä teit Jorma?
Mietti sieltä. Oi Jorma, minkä menit tekemään. Siitä hyvä Jorma. Yläjorma. Mikäs se on alajorma? Se on Jorman ala. Se on niinku... Se on niinku ihan Jorman ala. Oi. Joo, se pyörä lähti niin... Sinkos niin jumalattomasti.